tervetuloa taas Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa kotimainen Bright Fame Picturesin elokuva Prisons, joka tulee ensi iltaan 9. päivä helmikuuta. Meikäläinen kiinnostui yhdestä syystä tästä leffasta. Ja syy oli se, että etukäteen Tätä kovasti mainostettiin Suomen ehkä kaikkien aikojen väkivaltaisimpana elokuvana. Näillä sanoilla olin jo myyty. Pakkohan se on tarkistaa, onko tämä asia totta, pitääkö väite paikkaansa. Varsinkin kun viime vuonna tuli esimerkiksi Sisu, joka oli aika perhanaan väkivaltainen. Elokuva on Findie-elokuvista tutun Esa Jussilan ohjaama, kuvaama. Hän on yksi käsikirjoittajista ja myös tuottanut. Ja sen lisäksi erikoistehosteista ja tällaista kovan luokan practical, ö, maskeerausefekteistä tuttu Ari Savonen on myös leffassa yksi käsikirjoittaja sekä myös yksi leffan näyttelijöistä. Mutta millainen leffa tämä Prisons on? Entä pitääkö se väite paikkaansa Suomen ehkä kaikkien aikojen väkivaltaisin leffa? Se selviää tuota pikaan arvostelussa, mutta taas täytyy mainita heti alkuun, että jos katsot YouTubeen puolelta, niin hei, pistä peukkuu, pistä kanavatilaukseen, muistakos kelloista päällä tänne, koska tulee uutta sisältöä, mutta sen lisäksi auttaa myös kanavaa kasvamaan. Iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. Ja jos haluaa ostaa leffahullu merch ja leffahullu tuotteita, niin Spreadshopin verkkokaupasta voi käydä ostaa leffahullu lokolla varustettuja tuotteita. Lippistä, pipoa, huppari, housu, sukkaa. Sukkaa ehkä. Ja, ja, mukia ja tarroja ja pinssejä ja ihan mitä vaan, missä on leffa loko. Eli jos haluat sellaisen, haluat näyttää muille, että tällainen podcast on olemassa, niin, niin iso kiitos Teille kaikille ja siitä tulee ehkä pari tähänkin suuntaan, niin kiitos oikein paljon. Itsearvostelu. prisons leffa. No, tarina. Otetaan tarinasta ensin vähän juttua, en spoilaa hirveästi, mutta pikkuisen juttua. Eli ää, leffassa nähdään päähahmo, tällainen nuori, nuori, nuori kundi Juha. Hän on juuri vapautunut vankilasta ja hänen kaverinsa tarjoaa hänelle töitä tällaisessa erilaisessa klubissa. Ja hän sitten ottaa työn vastaan. Tämä on tämmöinen niin kuin portsari hommia. Mutta tämä klubi ei olekaan ihan tavanomainen klubi ja Juhale jo ole aavistustakaan, mitä kulisseissa tapahtuu ja minkä keskelle hän oikein joutuu. No sitten klubille tulee tämmönen eräänlainen hyökkäys. Tulee vähän mieleen hyökkäys poliisiasemalla 13 esimerkiksi. Ee, Juhan ja hänen näiden työkavereiden pitää sitten yhdessä koittaa puolustaa tätä klubia ja, ja sitten alkaa tiukkaakin tiukempaa toiminta setit siinä sitten. Enempää mä en lähde juonesta kertomaan se. Saatte itse katsoa tämän leffan. No, leffan näyttelijöitä. Leffassa nähdään muun muassa Jarmo Pukkilaa, Ari Savosta, Jere Saarelaa, Katriina Rajaniemi, Karen Lawrence, Veera V. Vilo, Ilkka Koivula ja Renne Korppila. Tämä pääroolissa nähtävä Jere Saarela, hän tekee varsin Toimiva roolin. Hän on juuri tämmönen vankilasta päässyt Juha, ja jolle sitten sattuu uudessa työpaikassa ekan päivän aikana vaikka ja mitä. Toimii varsin hyvin. Myös Jarmo Pukkila ja Ari Savonen tekee hyvät roolit Lindin veljeksinä Mikaelina ja Nikona. Ja molemmat on tämmöisiä hyvin veemäisiä gangstereita. Ilkka Koivula. Ilkka Koivula tekee kyllä taattua roolia tämmöisenä oikein taattu gangsterirooli. Hän on aiemminkin tämmöisiä vähän gangsterimaisia hahmoja tehnyt ja toimii varsin hyvin. Garrett Lawrence tekee myös mainiota työtä. Hän on leffan tämmöinen isompi pahis ja onnistuu kyllä hyvin roolissaan. Miksei myös muutkin ihan hyvin, mutta nämä mä halusin mainita erikseen. Leffa muistuttaa jotenkin tosi paljon tätä kotimaista Rendel-elokuvaa. Tai John Vickin, Tai John Wickin spin off sarja Vähän niin kuin tämä sijoittuu niin kuin yhteen sellaisen paikkaan, mihin se tulee niin kuin hyökkäys. Tai niin kuin mä sanoin hyökkäyspoliisiasemalle 13. Ehkä osittain vähän sisuakin, joka. On myös yksi pirun väkivaltainen kotimainen leffa. Ehkä yksi väkivaltaisimmista. Mutta onko Prisons väkivaltaisempi? No, leffan alku viittaa hieman koreen, veren, veren paljouteen, mutta pikkusen mä kyllä epäilin siinä, että no mahtaa kuin hyvin olla. Toki se sanottiin, mä olin, että no eiköhän sitä sieltä tule kunnolla jossain kohtaa, mutta sit kun leffa lähtee käyntiin, alkaa tapahtumaan, niin sit meikäläinen alkoi huomaamaan, että ai perhanaa, tää on kyllä todella väkivaltainen leffa, ja ehdottomasti väkivaltaisin kotimainen leffa, hitto varmaan yksi väkivaltaisista leffoista ikinä, niinku maailmallakin, tää on siis todella kova, niinku menoa, tää on oikein ultraväkivaltaa. Eli ne, jotka odottaa niin kuin väkivaltaa, verta, korea, suolia, räjähdyksiä ja paljon, niin perhana semmoista se on. Tässä on ampumista, on lähitaistelua, on veitsien kerää paljain käsin. Ja, ja varmasti tässä on just sitä, mitä te haluatte, jos semmoisten haluatte nähdä. Mutta niille, jotka ei tämmöistä niin väkivallasta niin tykkää, ei tältä leffalta sellaista halu, niin tämä leffa ei ole todellakaan teille. Siis tämä on niille, jotka pitää just tämmöistä perhanan kovasta niin toiminnasta ja kunnon niin kun ultraväkivallasta. Sitä tässä leffassa on ja paljon. Ja sehän oli se syy, miksi tämä leffa tietty kiinnosti. Ja se on varmaan syy myös, miksi monia muitakin tämä leffa kiinnostaa. No on leffa myös samalla tämmöinen rikostrilleri, eli ei ihan pelkkää tappamista, vaan Pientä jännitystä myös löytyy, että mitä hahmoille tässä leffassa tapahtuu. Tarina on ehkä tutuntuntuinen, vastaavan tyylisiä leffoja on varmasti nähty paljon, mutta ei ainakaan ihan just tämän tyylisiä, ei ainakaan Suomessa, ei heti ainakaan tule mieleen musiikit täytyy mainita. Jussi Huhtala tekee varsin mainiota työtä musiikkien kanssa ja ne oli varsin toimivat. Tämä on hyvä tämmöinen kotimainen indie tai findie elokuva. Tämmöinen ehkä joku sanoisi, B-luokan leffa. Lähde sitä sen enempää määrittelemään b ja a ja niin poispäin. Mutta todella, toimiva tämmönen perhanan ultraväkivaltainen action leffa. Arvosana. No mitä se arvosana sitten? Meikäläinen tosiaan piti tästä kyllä tosi paljon, tästä niinku toiminnasta ja väkivallasta ja sitten koreesta. Ja perhana täytyy mainita leffan ö, efektit. Se oli todella hyvää tämmöistä tota, practical efektei, meikkausta, maskeerausta, semmoista niinku ö, Sanotaan, että jos pää, päähän osuu kunnolla, niin se veren tuleminen siitä tai muistakin osista se veri, jos ammutaan, näytti tyylikkältä ja veriroiskuus ja, ja jonkun hahmo, jos niin ruumin lähtee irti käsi tai joku, niin tosi hyvin tehty. Tai jos pää menee murskaksi pikkuspoileri ehkä, varmaan semmoisesta nykyään toimintaleffoista tapahtuu, mutta oikein kunnolla menee ja sitten räjähdystäkin löytyy, niin on, on piru hienosti tehty kyllä nämä kaikki tehosteet, siinä on kyllä ihan oikeasti hyvää ammattimaistyötä, työtä, en yhtään ihmettele, että herroilla on työsarkaa tällaisten parissa ja muissakin projekteissa, nämä oli kyllä oikeasti tosi hyvin tehty. Arvosana, Tota, perhana, kyllä mä lähden sinne ihan 9-10. Mä pidin tästä leffasta. Tää oli oikeasti niinku action meininki ja just semmonen mitä mä kaipasin. Harmittavaa se, että en päässyt teatteriin katsomaan, että piti ihan tyytyä kotona katsomaan. Mutta hei kiitos tekijöille, että ö, sain mahdollisuuden tämän katsoa kotona, niin, niin tuli sen tän nähty tää leffa. Mutta kyllä mä suosittelen, käykää ihmeessä katsomassa tää leffateattereissa oikein. Öö, on, onko tässä jotain huonoa? No sanotaan, että ehkä pikkunen miinus siitä, että päähän ei ole semmoinen kunnon action stara. Tämä ei ole niin John Wick tai John McLean tai, tai, Rambo tai Commando tai mikä vastaava. Tai, tai Jorma Tommilaan hahmo tämä Aatami sisuleffasta. Öö, se olisi ehkä ollut vielä kovempi, että se olisi ollut semmoinen mm, perhana äijä Mutta sitten taas toisaalta, tämä on tämmöinen enemmän jokamies, tämmöinen perusjantteri, jolle sitten sattuu ja tapahtuu joutuu tämmöisen, sit niin sitten se tuli ehkä semmoinen fiilis enemmän siitä, että ei perhana, että tämä voisi itsellekin tapahtua, <laughs> ottaisi jonkun tuu, tota no niin, työn. työ. ne kaikki, jotka on joskus ollut töissä joku portsarna jossain klubia näin, niin tämä voisi ihan koska vaan sattuu sulle. Et sä välttämättä tossa kaikkein niin kovin podarin näköinen ja siellä ovella vaan on vähän hintelämpi jätkä ja näin, mutta joka osaa ehkä jotain tapella tai näin, niin, ja niin tämä voisi tapahtua sullekin silloin, tai jos sitten olisi sellaisessa työssä ollut, niin voisi tapahtua, niin siksi ehkä tosi hyvin. Meikäläisellä tämä toimi oikeasti todella hyvin. Pistä he kommentteja, kiinnostaako sinua nähdä tämä leffa, kiinnostaako nähdä onko tämä Suomen ehkä kaikkien aikojen väkivaltaisin leffa. Tai jos oot nähnyt tää leffa, kerro mitä olit mieltä. Onko tämä Suomen ehkä kaikkien aikojen väkivaltaisin leffa sun mielestä vai ei? Jos on joku, joka on väkivaltaisempi kotimainen leffa, niin hei, pistä kommentti, kerro mietteet, mikä on sun mielestä väkivaltaisempi. Ja kuten jo aikaisemmin sanoin, niin jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuu, pistä kanavatilaukseen, muista kellosta päällä näitä aina, koska tulee uutta sisältöä jos haluat ostaa fyysisiä leffoja suomikassu.fi verkkokaupasta, sieltä voi käydä ostamaan 4 k DVDtä, Blu-rayta, sieltä voi käyttää koodia leffahullu, saa 5 euroa alennusta, kun ostaa yli 60 euroa. Mikä sen parempi? Leffat fyysinä hyllys, koska et tiedä, koska joku palvelu lähtee poistamaan leffoja, muokkaamaan niitä tai jotain muuta, niin leffa fyysinä hyllys, niin näin ei voi käydä. Sitten, kun on tullut sanomista, että meikäläinen höpöttää liikaa kaikkiin muiden kanavien mainostuksiin, niin oikein nopeasti vaan mainitaan. Meikäläinen tekee marvel podcast Suomen Ossi Kuvakariun kanssa. Meikäläinen tekee Star Wars-podcastia. Ja meikäläinen kuuluu Leffa Media. Leffa Media on yli 30 muuta sisällöntuottajaa, jotka rakastaa leffoja, sarjan katsomista ja arvostelua. Sinne, kun me kirjoittaa hakukenttään Prisons, niin näet jos joku muu on arvostellut tänne, niin mitä mieltä hän on siitä ollut, onko ollut ihan eri linjoilla kuin meikäläinen vai täysin samoilla linjoilla. Sieltä löytyy uutiset, huhut, trailerit, trailerin reaktiovideot, haastattelu, kaiken näköistä leffa- ja sarja -aiheista. Eli käy katsoa leffamedia.fi ja leffamedia YouTube-kanava. Ja Leffa löytää somesta Instagram X, TikTokkiin. se on tästäkin arvostelu tullut aikaisemmin jo TikTokkiin. Voi käydä katsomassa sieltä, mitä mieltä olin tai muistakin uutisista tai, tai, arvosteluista sieltä mietteitä. Ja löytyy muualtakin somesta Leffa Hullu nimellä. Noniin, tai Leffa Hullu Podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.